Not giving up ain't no way. Shake it off like ain't no thing. Just let the haters hate. Shake it off like ain't. Okei, eli moikka kaikille. Mä oon Sini ja mä aloitan nyt vlogaamisen. Mä en tiedä mistä mä nyt tähän puhuisin. Aloitetaanko siitä, että mä kerron itsestäni. Eli mä olen 12, täytän kohta 13 ja mä harrastan street dancea ja ratsastusta ja hevosten hoitamista. Mä käyn hoitaa välillä semmoista joku piku. Ja on ratsastanut sillä 2 vuotta, olisiko ollut. Se on semmoinen vikuroiva ja kaikkea. Mulla on siitä videokin tällä kanavalla. Ja tosiaan käyn Haaralan koulua ja asun Turussa. Ja on mun aika käytetty sana, koska en mä tiedä. Ja sitten fanitan Austin Mahone ja kuuntelen One Directionia ja en mä sitä Austin Mahoneakaan niin paljon fanita, mutta kyllä se tulee kuunneltua aika paljon. Mä myös laulan aika paljon ja mun parhaas kaveri on Emilia kai. Joo, on se. Ja mä kuvaan Coolpixillä L25. Eli ei mikään järkkäri, mutta sillä tulee ihan hyvää kuvalaatua. Ja nyt kuvaan tosiaan webbikameralla, koska siitä on akku loppu. Ja tässä on tosi huono tää äänenlaatu ja videokuva. Ja kuvan siis mun huoneessa, mutta aika usein sitten kun tuun kuvaamaan ulkona. Varmaan aika usein laiturilla ja tälleen. Asun siis rivitalossa ja kaikkea muuta siistiä. No, en mä tiedä mitä muuta tässä mä nyt kertoisin. Jos joku ihmettelee tätä nauhan mun kädessä, se on semmoinen juttu, että se tuo onnea, tai niinku, se on niinku semmoinen juttu, mihin mä uskon. Et kun ei mulla oikeastaan ole mitään muuta, mihin mä uskon, niin sitten mä jotenkin ajattelen, että se tuo mulle onnea kokeissa ja kaikkea. Enkä ole siis mikään hikkä koulussa. Ihan hyviä numeroita 6–9. En ole ikinä saanut 10 mistään kokeesta. Ei kun onpas. Mut kuitenkin. Ja mun enkku oli 9. Eli siis puhun tosi paljon englantia. Ja pyrin enkkuluokalle, mutta on varasijalla valitettavasti. Ja joo. En mä nyt tiedä. Sori, mä katon koko ajan tuonne alas, koska mä haluan katsoa, että mä näytän tyhmältä. Mä kyllä näytän tyhmältä, mutta who cares. Joo. Mä koitan nyt katsoa tuohon siniseen valoon, mutta nyt mä näytän vähän tyhmältä. Mut ihan sama. Ja mulla on siis sinistä hiuksia tuossa rasvassa. Ja aika usein värjään niinku vaan latvoja. Et muuten mulla on ihan oikein väriset hiukset. En oo ikinä ennen värjännyt niinku koko päätä. Enkä tuu varmaan värjäämäänkään, koska se ei oo mun juttu. Ja sitten näistä elektroniikkalaitteista. Mulla on oma tabletti. Se on aika huono, mutta se on mulle ihan hyvä. Denverin tabletti. Sitten mulla on puhelimena Xcover. Ja joo, sitten mulla on tosiaan se kamera ja oma tietokone. Ja kaiuttimet ja LOL-kaiutin. Mutta se on mun veljen, mutta mä saan käyttää sitä. Onneksi. Mutta siis pikemmittä puheitta. Toivon, että tulee paljon subbaajia, mutta ei siellä ole väliä, kunhan mä vaan voin puhua tälle kameralle, koska mä tykkään selittää. Ja pahoittelen kovasti, jos puhun liian kovaa. Ja otan negatiivista mielipidettä vastaan. Ei mua kiinnosta, mitä muut sanoo, paitsi on tietysti positiivinen kiinnostaa, mutta negatiivinen koitan parantaa siis niitä asioita, mitkä on negatiivisia. Sitten mulla on Kik, WhatsApp ja joku kuvanmuokkausohjelma ja Instagram. Ja mä laitan ne nimet tohon alas, tuonne infoon, eli lukekaa ne. Ja sitten seuran kaikkia Instassa takaisin, ihan kaikkia. Ja joo, eipä tässä muuta. Moikka!